Tervetuloa mestisottelu JYP Akatemia KK jälkeiseen lehdistötilaisuuteen. Ottelu päättyi JYP Akatemian voittoon 4-1. Otetaan valmentajien kommentit ja ensimmäisenä KK Juha Juujärvi. No joo, kahden hyvän joukkueen ilta oli tänään. Tosin me ei ollut kumpikaan niistä. Tuomarit oli hyvä joukkue ja kotijoukkue oli odotettu vahvaa. Että oli nolo olla tässä sivustakatsojan roolissa. Coachin tehtävä vaikuttaa asioiden kulkuun ja en onnistunut siinä, että erittäin pettynyt. Rämö tuli hyvin sisään. Ensimmäinen erä heti päätettiin kokeilla miestä, että onko mies valmis. Ja 4 huippupaikkaa maaliedustasta ja hoiti kaikki ne. Ja sitten vähän toiseen erään saatiin parempaa tekemistä. Ei kuitenkaan maali tuossa onnistuttu. Ja turhaannuttiin ja lähdettiin ylipuolustamaan. Jätettiin keskusta auki 2 kertaa sen ensimmäisen AV-maalin jälkeen. Ja eihän siinä mitään. 7-8 huippupaikkoa tulee maaliesta, niin varmaan joku niistä menee sisään. Että sen tyhmempikin tajuaa. Ilo oli katsoa JYP Akatemian nuoria pelaajia, pelasi hyvää liikkukiekollisesti, voitti 2 kamppailua ja pelasi 5-kona tiiviisti JYP-perhettä, ihan sama oliko Myttynen tai Auvitu tai joku, niin pelasi tuolle joukkueelle ja meillä vähän syyteltiin toinen toisiaan ja kateltiin kuka villonkin munas alimpana miehenä menetti tai otti tyhmän jäähyn ja todella iso pettymys, että erinäisten vaiheiden jälkeen niin ollaan joukkueen kiinteyteen saatu niinku isoja juttuja kasaan tuolla ja pelattu 10 peliä tuossa nyt niinku hyvin ja pääsääntöisesti saatu voittoja ja joku niinku jatkoaikatappio tai voittolakas tappio, mutta kuitenkin saappaat jalassa on pääsääntöisesti hävitty ja ei me ota tänään mitään JYPiltä pois, mutta että jos sä tiedät, että edellisenä päivänä on peliä toisella ei ole, niin et sä voisit tyhmällä kiekollisella pelillä jäähyllä ainakaan niin kuin korostaa sitä energiaetua vastustajalle ja silloin pitää olla itse puolustaa tiiviisti ja ottaa omia paikkoja. Me ei tänään kyllä siihen pystytty, että todella iso pettymys on tämä itse tänään aiheutettu vuoristorata, mikä saatiin aikaiseksi, että pieni napsu oli ylöspäin hokin voitossa eilettäin, niin sitten kermaa suupielissä ja puolivaloilla liikenteeseen, vaikka voin kyllä sanoa, että ei todellakaan niin tullut yllätyksenä joukkueelle, että JYP Akatemia pelaa tänään niin kuin se tänään pelasi, että taktisesti en ota klassisesti valmentajana sitä omaan piikkiin, että olisi aliarvioinut vastustajan. No, mä voisin jatkaa tätä monologia loputtomiin ja kaivaa itsemme niin syvälle hautaa, että tuskin tänä keväänä niin kuin playoff-paikakin on vaarassa, mutta ehkä se on parempi, että pannaan mikki kollegalle ja lähdetään kohti kotia ja katsotaan ensi viikolla uudestaan. Kiitos. Kiitoksia ja seuraavana JYP Akatemian Jukka Ahvijärvi. Kiitos. Meillä on selkeä, voisi sanoa, tieto tai näkemys, minkälaista kiekkoa KK pelaa ja tämän sarjan kärkijoukkue ja pelaa erittäin laadukasta kiekollista peliä ja on tämän sarjan mun mielestä paras kiekollisen peli pelaava joukkue. Ja kyllä me tänään se nähtiin, että siellä on se taito olemassa. Mutta toisaalta taas me vastattiin siihen laadulla siihen pelaamiseen ja hyvä energinen ensimmäinen erä, tultiin sillä sisään siihen ja muutama paikka, mitä siinä oli siinä ensimmäisessä erässä, niin Saikkonen Dennis pääsi hyvin kiinni tuohon peliin. Ja toinen erä, ihmettelin tuossa vähän, kun Juha sanoi, että siellä oli toinenkin joukkue, joku kyllä mun mielestä meillä oli vähän enemmän tänään jäähyjä ja KK saa ihan reilusti pelata ylivoimaa. Mutta me oltiin oikeasti, voisi sanoa, rohkeita ja uhrautuvaisia ja oltiin sitouduttu niihin asioihin, blokattiin niitä laukauksia ja tehtiin se työ, mikä siellä alivoimalla täytyy tehdä. Otettiin niitä mustelmia siellä nyt tarvitaan niitä jääpusseja tuolla kopissa, mutta se on yleensä sen, silloin kun roppaa laitetaan likoon, niin niitä tarvitaan. Ja 3. erä järkevää pelaamista ja tärkeät 3 pistettä.
nautitaan niistä tämä ilta ja tämä oli tämä tarina tällä kertaa ja jatketaan kohti ensi viikkoa. Kiitos. Kiitoksia valmentajat ja nyt jos on kysyttäviä medialla, niin se on mahdollista. Kysyttäviä ei ole, niin KK:lle oikein turvallista kotimatkaa ja kiitos kaikille tästä illasta. Kiitos.